sillä aikaa, kun kuunnellaan tätä Rusviksesta kuuluvaa laulua, niin Marjatta lukee yhden runon, mikä on tullut tonne Kiasman edessä olevan mökin postilaatikkoon. Ja me juoksemme kotiin, niin jumalattoman lujaa, valtateitä pitkin tai polun viertä. Ojien kautta juoksemme kotiin niin helvetin nopeaa, kiireellä pian kotiin. Koti meni ohi. Juoksimmeko liian lujaa? Suojapirtti ry myöntää teille, Aki Kaurismäki, järjestömme perustaja Kustaa Arvo Parkkilan patsaa pienoismallin kunnianosoituksena työstä, mitä te elokuvan tekijänä olette tehnyt pienen ihmisen maailman välittämisessä elokuvan katsojille. Suojapirtti ry. Ja sitten kaivetaan tää. Ei povitaskua, vaan tää ihan sivutaskusta. Ja... No, mä tiedän mitä povitasku. Hyvä. Tässä tää Väinövalon kiekka. Olen ehkä antanut ymmärtää, että mitä minä ajattelen kaiken maailman Oscarista ja Cannes-palkinnoista. Tämä merkitsee jotain. Kiitos puheen esittäjä Marko Haavisto ja Polta Hauka. Kiitoksia. Ensinnäkin tämä on rakkauslaulu. Tämä on nimeltään Jää mun luo.